Terve taas. Tänään meillä on semmonen tubettaja käsittelyssä kuin Jekotin. Eiköhän me lähdetä katsoa mahtava tubettajan videoita. Saa suklaapatukoit tohon kiinni, let's go ja... Siis vittu tää ihan tyhmä! Se niinku sanoi, että toi on suklaapatukka niinku ihan oikeesti nyt. Noniin, vielä pari. 5 pitäisi saada tää. Tohon väliin, toi yksi väli on kyllä tosi iso. Vitsi, mä hävittiin! Siis niinku aikuinen mies tekee tollasia TikTok-filterin videoita YouTubeen, niinku onko ideat loput? Tää seuraava videon nimi on Jääkiekkohaaste. Jääkiekkohaaste! Niin, että pitäisikö herra Jekottivenkin pikkasen skarpata oikeesti? Let's go, ja ensimmäisenä tästä näin potkastaan palloa ton verran. Ja nyt tulee voitto. GG. Ei tullutkaan uudestaan. Tästä näin, noniin. Pau! Au! Tästä otetaan tonnen puolipotku. Jekotin, voit sä kertoa mulle, mikä on vittu puolipotku? Ja muutenkin, ootteko te huomannut, että molemmissa noissa videoissa toi äijän tuo täsmälleen samalla sohvalla jahmas paskaa, että onks täällä niinku mitään vittu muuta tekemistä? Siis tää seuraava klippi on ehkä näistä kaikista hämmentävin, joten tsiikatkaa tää. Rollepelen parta, let's go, ja ensimmäisenä näin, pum. 93%, let's go, tilakkano. Siis ensinnäkin, toi on Tung Tung Sahur. Siis toi rolleperä juttu on niin vammanen, että toi jätkä itekin nauraa tossa videossa. Mut joo, tilatkaa mun kanava ja tykätkää tästä videosta, mutta ei saa tilaa Jekotint, koska se tulee syömään sut.